Kyllä. No niin, ei Pekasta ja tanssiopettajaksi, mutta se tietää jo kuitenkin rytmin. Esan kukki on sellainen kuin kaksi rattaita. Yes. Loistavata orkesteria. Hyvä yleisö, eikö mulla ole loistava orkesteri? Amore-orkesteri. Hyvä Amore! Tämä herrasmies Urkku Harmonin takana loistava kosketinsoittaja, loistava pianisti. Erikoismies tässä maassa siinä suhteessa, että hän on 13-vuotiaana soittanut jo kuningas Reijo Taipaleen orkesterissa. Ajatelkaa! Joel Pienikko! Hyvä Joel! Kiitos, kiitos. Sitten herrasmies, joka voitti tuossa 2 kuukautta sitten Suomen komein basistikilpailu. Mister Passo Tarkeilla, hyvä yleisö, Harri Luiskan! Harri! Se tulee Ahma TV:ltä sitten tuossa heinäkuussa lomakuukautena, joten pitäkää silmä tarkkana. Sitten herrasmies tuolla rumpujen takana, hyvä ystäväni Ville Vainio, kerran spiikkas ton yhden Suomen kovimpia rumpaleita Leevi Leppäsen lavalle ja sanoi, että temmot tulee niinku tissot kellosta.
Ja tänään voisi sanoa, että meillä on, hyvät ystävät, sellainen rumpali, että temmot tulee kuin Rolex-kellosta. Varmasti teille koko Suomen kansalle tuttu kasvo televisiosta ja monesta muustakin yhteydestä. Hän on ollut kotimaisten suurnimien, kuten Paula Koivuniemen, luottokitaristina vuosikausia ja luottomiehenäkin luottokausia. Ja sitten kaikkien meidän rakastaman Kari Tapion, sinivalkoisen äänen. Luottomiehenä hän oli aina sinne viimeiseen konserttiin ja viimeiseen korttiin saakka. Hyvä yleisö, on suuri kunnia, että tämä herrasmies on mulla orkesterissa tänä päivänä. Eki Salo! Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempää. Tämän miehen kanssa on yli 4 vuotta kuljettu yhdessä ja päällä 700 keikkaa tehty yhdessä. Ja tiedätte, kun haitaristin kanssa kulkee 700 päivää tässä maassa, se jättää pienen jäljen. Niin, jompaan kumpaan, kyllä, se on ihan totta. Tämän miehen kanssa on hyvä olla, ja hänen kanssa olla tuolla reissussakin hyvä. Hän on luottomiehiä. Hyvä yleisö, koko Suomen kansan rakastama harvinainen taiteilija, Pekka Juntinen. Hyvä Pekka! Viimeinen kappale sellainen, kun mä rakastan ihmisiä katsoa silmiin. Musta silmät kertovat ihmistä todella paljon, ja mikä se hienompaa täällä kesässä illassa, kun katsoo toinen toisiamme oikein syvään. Silmiin!